Siellä teet jokin nyt! Hoppita voisi olla kulttuurissa kaiken! Niin kuin että sikipäivänä muistakaa! Suuremmalle! Kasto vaan nyt, et sä tejaa. Lapiolla näitä. Mitä sinä olet lampaan pääsi oikein söit? No mistäs mitä sen voisin tietää? No ei niillä herrojen herkulla ole nimeäkään tavallisten ihmisten kielellä. Koeta nyt muistaa. Keito kaunis yksin jää, ei koskaan löydä hän prinssiä. Kauneus hiipuu, tähti sammuu, murheen valtaan morsian jää. Puhdas valkea lumi, isännän hellästi sua varmastuu. Vihdoinkin saan puhua, puhdas valkea lumi. Orjasi olen. Ei oteta toinen saatana ensimmäinen kuin puikerti. No niin, mites teillä päin jaksellaan? Ei samaa paskaa vitullinen vauhti koko ajan edes paskalla kisalla. Näin muuten aina uskon, että sä tiedät, mitä unista hirttää koko mies. Miksi? Mitä vittua sä on paskapää? Mitä sä sulle teet? Ehkä se nyt ensimmäinen laittaa. Kuka se ei mulle pysty tekemään? Mitä minä sitä sitten oikein haluan? No, mitä mun pitäis sitä auta? Panna koppiin. Pirun kanssa. Sen sijaan se on ihan toista käydä kauppaan. Anna hänelle hieman verta. Sinulla mitä ikinä haluat. Ei tarvitse rukoilla eikä arvella, se on asiallista kauppaa aikamiesten kesken. Kirkossa tapaa ihmisiä. Äläkä aliarvioi niitä voimia, joita on vaan Jeesuksella. Taasko se pahalainen kiusaa? Taas tukisutta ja vapisutta niin, että niille menee kohta sijoitaan. No mitenkäs se on sinusta otteen saanut? No pöliä, mitä pöliä. En minä osaa itseäni kylliksi moittia. Miten minä saatoin olla näin tonttunut? No kerro. Mä olin metsässä kävelyllä ja sitten kun joku huusi minua, minä sanoin siihen, että joo, täällä ollaan. Ei ihme, että nyt saan kärsiä. Ikinä ei saa vastata yhteenkään huutoon. Sillä tavalla taudit saa ihmistä kiinni, ne kulkee ympäri sen huutoon. Muu ei auta, kun olla hiljaa antaa niiden kuulemaan. Mikäs se sinut on tänne metsään ajanut? Ei sinulla tapaamaan. Mitä sinä muista? Ollaan sentään vanhoja ystäviä tuttuja. Tuttuja, mutta ei mitään ystäviä. Miksi sinä sanoit, että se on lähtenyt? En minä ole mitään sanonut. Minä kuulin ihan selvästi. Ei se minä ole. Se oli tauti. Sattuu. Perkele kuolema! Se pystyy puhumaan millään enää tahansa. Sattuu. Koita nyt kestää. Hengestä! Se repii minut riekaleiksi! Saatte haudata minut ämpärissä. Ota ryyppy, se helpottaa. En ota. Minä olen uskovainen mies. Viinan juonti on syntiä. Minä en koske viinaan. Viinassa se on se sinun pelastuksesi. Sinun pitää ruveta juomaan. Mulla on kirkasta päivässä. Ei saatana! Minä en juopaksi rupea. Valitse itse viina tai korkka. Hyvä Jumala! Miten minun kurusta on tullani tullut? Kaunein peikko! Ihan sääliksi käy. Kyllä tämä ihmisen osa on raskas. Elät elämässä. Sitten muututkin peikoksi tai paholaisiksi. Äiti! Älä itke! Missä se pusu viipyy? Kiitos sitä, että toit mun joineli! Sait palkaksi nopean kuoleman! Kaikki riippuu meidän taidosta! Kaikki! Lattialle makamaan! Ei suoriin riveihin, vaan sikin sokin niin kuin neulaset muurahaispesässä. Luise irvistelee päin naamaa. Ja minä onneton vaan haudan kostoa. Ajattelen mustia ajatuksia. Voi kumpa tämä piinattu liha voisi muuttua usvaksi.
ja haihtua täältä tuulen mukana pois. Minä en kestä tätä kipua ja tuskaa. Nyt muuttuu ajatukset teoiksi. Olkoon miten hirveitä tahansa.